Vanha Lehko sua. Nyt tuntuu, että tuolla on, meillä on loistavia pelaajia, nuoria ja vähän kokeneempia ja sairastupa on tyhjä. Ja miltä se näyttää toi kilpailutilanne joukkueessa nyt ennen kauden alkua? Joo, kiitos Sari ja hyvää iltapäivää vaan kaikille paikalla olijoille. Meidän joukkueen tilanne näyttää erittäin hyvältä. Että niin kuin sanoit, meillä on tiukka kilpailu pelipaikoista. Oli jo edelliseen peliin tuolla Tampereella Suomen Cupin semifinaaleissa tosi vaikea päättää, ketä oli avauksessa. Meillä tulee muutama pelaaja lisää kilpailemaan pelipaikoista, muun muassa vieressä olevat keskettä pelaajat olivat poissa Tampereelta se on vielä auki se keskiviikonkin meidän avauskokoonpano, että pitää niin kuin hetki vielä pohtia sitä ja me ollaan saatu treenattua 2-3 kuukautta melkein tällä ryhmällä oikeastaan. Demba Savak on ainoa, joka on tullut vähän jälkijunassa ja se näkyy kyllä meidän yhtenäisessä tekemisessä kentällä ja kentän ulkopuolella. Veikkausliiga saa meidän puolesta kyllä alkaa. Kiitos. Sebastian Dahlström, Intti on käyty talven aikana ja olet myös tullut nyt tuosta U21 maajoukkueesta takaisin. Ja viime kaudella sä tulit klubin 04:stä, raivasit ties tuonne avauskokoonpanoon, niin onko nyt tähän kauteen niin kuin helpompi vai vaikeampi lähteä, kun on vähän niin kuin puolustettavaa siellä? No, totta kai. Nyt on vähän, tai viime kaudella sai kokemusta siitä liigapeleistä, voi tavallaan silleen rennommin lähteä, kun tietää, mitä sieltä tulee vastaan. Mutta en mä näkisi, että siinä mitään niin kuin puolustettavaa on, vaan lähdetään siitä, mitä tehtiin viime kaudella ja parannetaan siitä edelleen. Niin, lähdetään silleen. Hyvä. No niin. Mosa, talven aikana liityit joukkueeseen ja heti talvella otit komeasti paikkasi tuolla HJK:n pukukopissa. Sitten menit ensi kertaa tuonne maajoukkueen mukaan, otit komeasti, raivasit ties sinne jopa avaukseen toiseen peliin. Niin mitä sä seuraavaksi meinaat? Mitä sä meinaat vallottaa? No, en mä tiedä mitä seuraavaksi minä meinaan valloittaa, mutta kovalla duunilla niin kuin tähän asti painettu, että ei ollut niin kuin helppo ottaa oman paikkaa HJK:sta. Jengi on täynnä hyviä pelaajia, että kilpailu on aika kovaa. Et se on niin kuin tosi hyvä juttu, että siinä tekee enemmän kuin normisti duuni. Ja tuossa A-maajoukkueessa, niin siellä on kanssa niinku ekaksi reissuksi niinku tuli kivasti minuutteja, että aika tyytyväinen siihen, että lähdin sitä hakea ja sain. Et tästä on kiva niinku jatkaa, että kausikin alkaa yli huomeen, että kiva lähteä, että kova duuni ollaan tehty neljä kuukautta nyt ja olla mun mielestä niinku ollaan tosi valmiin niinku kauteen. Et kiva lähteä keskiviikkona. Epsu. Kiitos.